taas kaikille, se on Tuhe täällä. Gran Turismo 7 parissa ja joo, nyt tässä videossa ajetaan tämä Championship World GT Series. Ja meillä on autona F2P ja Jaguar Gear 3, ostin tän tänään. Ja sinne meni jumakaata mun kaikki fyrkät, kuten näette. Mutta on ajanut noita vanhoja ratoja, että on saanut edes jonkin verran rahaa takaisin, niin tulla pärjää jo ihan okosti, mutta mennään tänne näin. Täällä on siis 5 kilpailua ja ne me ajetaan tällä F2P ja kuorilla ja täällä tässä on Racing Softit ja kaikki aika lailla kohillaan, joo noi on ja tää on paras joku mikä voi olla, joo no eikä siinä he tapaa ajailee. Eli meillä on ekainen Deep Forest Raceway on meidän ensimmäinen rata, joka lähemme ajaamaan. Täytyy sanoa, että tää peli on oikeesti, tai minkälainen kerkulmu se auto on tässä pelissä, en ole koskaan ennen ajanut. Hii vitsi, kun täällä on pimeetä. Voisi olla valoissa, mutta ei kun pitää olla pimeetä. Muutenkin on valmiiksi vastusta, niin ei kun sitten vielä pimeys laitetaan tähän päälle. Mikälainen tää on. Ainakin tää kääntyy tosi paljon paremmin, mitä nuo muut katuautot on kääntynyt. No aina vaan kääntynyt tosi huonosti. No niin, mene siinä Aston Martinilla se nyt siitä muualle. Se olisi kiva, jos täällä olisi edes pikkusen valoisempaa, mutta eihän sitä, kun peli pitää olla niin ärsyttävä, niin pitää koko ajan olla pimeä. Joo, saapa nähdä miten käypi. Ja siis tää Championship ei tule siitä, että pitää saa eniten pisteitä. Se joka saa eniten pisteitä, niin voittaa tämän koko eventin. Eli mahdollisimman korkea sijoitus olla, niin sit saa sitä enemmän pisteitä. Taas tuo Big Shop ajelee Ferrari, se aina ajaa verran Ferrari. En tiedä mikä siinä on, mutta se on pelivalin. Ja tää aika mukavasti näyttää kulkevan tai Jaguari. Että ei tässä oo mitään valittamista ainakaan. Ainakin tää kulkee tosi hyvin, kun ohitan nuo vastustajat noin helposti. Meillä on 7 kirjasta, okei, aika monta. Ei entä kyllä mikään pitkä taisi olekaan, minuutti 30 sekkaa tässä menee näköjään aikaa. Ja mä en sitten koko ajan tässä jankkaa jotain asiaa, kun mulla ei välillä oo edes mitään asiaa, niin mä saatan olla ihan hiljaa. Kai mä nyt paskaakaan haluu selittää. Kai tätä ei jaksa kuunnella. Oi saakeli, kun mä en näe mitään. Hitto, kun mä en näe mitään. Törmäsi seinään, mä käännyin liikaa. Vitsi tätä pimeyttää. Mä alkaako tulla tänne valoisaa vai kuvittelenko mä? Ei, no ei. Eihän tänne tuu, mä vaan kuvittelin. Tuonkin ohi meni ihan vitsin nopea. Niin kuin tässä on täydet 20 aukoa, kun siis auto. Nyt on sitä niinku 7. auto on tuossa edessä. No niin meihän se nyt sillä Bemarin romulla siitä pois. Sitten on hetkinen, miksi mua näkyy noi tolleen? Noin ne kuulus tolleen näkyy noi. Joo, car names, miksi ei näytä auton nimeä sinne lukketun niinku kuljettajan nimi. Aika sinne pitäis lukkia auton nimi. Tai sitten eikö, onko se sitten, että osa autojen nimistä näkyy ja osa ei. Voi olla.
Niitä ajetaan japanilaisen ohi. Kyllä tää Jaguari on hyvä. Olipa hyvä, että katsoin netistä, mikä on paras GRK-kategoria kolmosen auto, niin se on tämä Jaguari. Mä oon tyytyväinen. Kerrankin mä ostin jonkun hyvän auton. Tää on mun ensimmäinen GR3-auto. Ja mä en oikeesti, tää on peli paras, niin vissiinkin paras, niin GR3-auto, niin mä en tämä enempää kategoria kolmosautoja osta. Mikäli en saa lahjaksi. Saattaa olla, että saa lahjaksi näin. Mutta hei, kierrokset alkaa käymään vähin. Mutta vielä on kolmisen kierrosta ainakin jäljellä, joten vielä on hyviä aikaa päästä ensimmäiseksi. Jos sitten päästään, mutta kunhan saa ainakin hyvät pisteet, niin se on tärkeää. Tässä on useampi kilpailu tässä sarjassa. Onneksi tässä on hemmetin hyvät jarrut. Katsotaan track-mappia, että tietää minne päin tässä pitää mennä. Aikamoista. Oh, milloin mitään jortaa? Anteeksi, V-kallo. Ei se näköjään aita. Jännesti tuo profiilikuva näkyy tossa niin kuin nimen vieressä. Tästä näin. Okei, me ollaan nyt täällä kärjessä noin sanotusti. Aika nopeaa kyllä. Yllättävän nopeaa tultiin tänne kärkeen. Kaikki menneet tässä yhdessä rivissä. No niin, meidän nyt sillä Subarulle siitä. Okei, nyt ollaan ensimmäisenä. Juu, totte silleen voi vittu. Nyt sä taas ensimmäisenä. On tylsää. Häviä. Totte tyyliin silleen. Ainakin osa. No niin. Ui, pitikö se just nyt sitten tunaroja, hää? Kyllä täytyy sanoa, että nyt niinku vastustaa. Nyt ihan oikeesti vastustaa, kun nyt mä sitten tunaroin tossakin vielä. Mulla on muuten jo koko päivä niinku sille ei missään peleissä ei oo vastustanut. Tai no joo, Rocket League, se on koko ajan hävinnyt, en voita oikein koskaan. Niinku oikeessa elämässä on vastustanut koko ajan, niin ei jumaa kautta, siis mikä mulla on, kun ei tuntuu, että mikään ei onnistu. Niinku ihan oikeesti ei mikään tuu onnistu. Mehes nyt sillä saakeli Subarulla ihan oikeesti siitä nyt muualle. Mä pusken kohta sinut tää seinään ja oot sitten viimeinen. Haluu kyllä sen, mut sä haluut vissiin. Tää on vähän kummallinen tää Deep Forest Raceway. Tää on, vaikka tää onkin niinku Gran Turismo Pleikka 3 Gran Turismo 6, mutta kun tää on kummallinen rata. Ensimmäinen Gran Turismo, mitä mä oon pelannut, niin se on Gran Turismo 5, ja siitä lähti meikäläisen Gran Turismo-ura. Ja täytyy sanoa, että on ihan hyvä, on mä kehittynyt paljon enemmän, paljon välillä tulee noita hölmöjä tunarointeja, kuten se tuli tässä mutkassa. Niin välillähän niitä tulla. Ei keskity kunnolla pelliin. Siitä. Ja Gran Turismo 5:llä aloitin ja sitten Gran Turismo 6:llä myöhemmin. Ja sitten tuli Gran Turismo Sportin ostin. Ja nyt sitten Sportin jälkeen on tää 7. Ja mä oikeesti, vaikka tää onkin kallis tää peli, mä suosittelen tätä peliä niille, joilla ei oo tää peli. Koska ihan oikeesti tää kannattaa ostaa. Tässä on niinku tommonen tuo kahvila-ominaisuushan tähän on tullut. Se on uusi ominaisuus, niin siellä on aina kaikki nää. Se on niinku vähän niinku, se kahvila on niinku pelin sydän, jossa on niinku kaikki tehtävät, jotka sun pitää tehdä. Ja sit kun te vaikka että kerää 3 autoa, tai sitten voitat tämmönen championshipi 1:llä, tai
tai no siis no ei nyt että voita, mutta niinku että läpäiset tämän championshipin ihan millä vaan asialla. Että kun on ajanut tän championshipin ainakin kerran, niin se on hyvä. Mut kyllä mä haluan voittaa tän kokonaan, että saa rahaa. Koska tässä saa paljon rahaa, mutta voittaa kokonaan, niin ai ei että. Niin, niin. Ja sitten kun oot vaikka saanut vaikka 3 autoa kerätty, niin sitten siitä saa lahjaa. Ei. Kun nimenomaan se, että kun pitää kerätä 3 autoa, niin sitten sä saat aina 3 kilpailusta ne lahja-autoksi. Niin tässä pelissä on niinku ihan superhelppo kerätä näitä autoja, ainakin tähän mennessä on ollut. Että sä niinku saat koko ajan lahjaksi jonkun auton, niin tää on ihan sikahelppo. Niin helppoa. Mutta no nyt ei ainakaan auto tullut, kun nyt on mulla on tämä... Tämä championshipi, jota mä nyt tässä koko ajan ajelen, niin mulla on nyt tämä tehtävänä, että mun pitää tää ajaa. Niin mä ajattelin, että no tää voisi olla tämmönen sopiva. Kun mä olisin muuten voinut vaikka alustakin alkaa kuvaamaan, mutta tiedätte kyllä, Gran Turismo alkaa aina hitailla autoilla. Joten päätin, että aloitellaan tälleen vähän nopeimmilla autoilla, kun mä oon pelannut tätä aika melko paljon. Niin tälleen näin, niin nyt meillä on jonkin erkulmuseen menopelit täällä menossa, niin... Eikä siinä, voitettiin ja 12 pistettä tuli siitä, että napsahtaa ja... 60 tonnia tuli rahaa melko kivasti. Ai että... Ei muuta kuin mennään seuraavaan kilpailuun sitten. No niin, on tervetuloa takaisin tänne Gran Turismo 7 pariin. Nyt meillä on vuorossa Belgia Circuit Spa. Ja tätä nyt ajetaan 5 kierrosta ja 1:ksi pyritään pääsemään. Pisteissä me ainakin ollaan ensimmäisenä. Et se on hyvä asia se. Okei, katsotaan mitä tästä tulee. Toivottavasti saadaan clean race, niin saa sitten siitä bonusfyrkät. Fyrkät itselleen. Mens nyt sillä Aston Martinilla siinä hevon 6. Siitä niin katokaan. Mennä ihan tykkikuulana ohi. Ai että kyllä tää on vaan näyttää. Tää on tosi nätti tää on yksi tää auto. Mä ite tää muokkasin tälleen näin. Miksi nuo oikeesti näyttää noita kuljettajien nimiä? Nuo, kun mä aina menen lähelle, niin näkyy toi kuljettajien nimi sama, joka näkyy tuolla listassakin. No, sittenpä näkyy. Kun eipä tota listaa oikein kerkeä kattoo, niin eipä se haittaa. Oooplaa. Tässä niinkö tuntuu vitsisti, tässä on todella paljon tehoja. Sitten tää kääntyy tosi hyvin ja jarru toimii. Jaha, se taas mennä kuulkaa. Tytöt ja pojat, se siinä taas meidän mennä Clean Race bonus. Voi perse. Siinä meni. Siinä menetettiin ainakin 10 000. Iperse. No. Kyllä me näistä saadaan vielä clean race. Tää on se toinen kisa. Se saa olla vähän kirkkaampi tää rata, niin näkis jotakin. Kun tuntuu, että tää on tummaleita. Telkkarin näyttö on melko kirkkaalla, että tässä näkee tosi hyvin. Ei kun koko ajan vaan meinaa olla tummana, että ei näe mitään. Saakeli mikään Ferrari jätkä toi. Ei, no niin. Siinä nyt varmasti meni clean race paskaks. Jarruta. Täällä on kunnon armeija menossa. Ei muuta kuin kaasua. Mene. Siitä niin ohi jo. Siihen se piti sitten törmätä. Anteeksi Porsche jätkä. Saakeli, mulla tuli viesti. Helvetti. Pimpele. Mä en nyt joo siihen vastaamaan heti saman tien. No se meni nyt vähän oikomiseksi. Toivottavasti ei haittaa. Täällä taas on kunnon kasa autoja. Mene nyt eestä sillä, tai mä kohta auton sinun menemään pois eestä sillä.
saakeli Mercedes. Taas meni vähän pitkäksi toi. Taas ollaan ykkösauton tota lähellä. Siitä me päästään nyt tästä helpostikin ohi. Ja nyt ei muuta kuin pitää vaan pysyä tiellä nämä loppukierrokset. Menee sinne pihalle taas. Vielä tämä ja seuraava kierros.
Okei, nyt mun koulukaveri soittaa, niin jatketaan kohta. Okei, no niin, nyt voidaan jatkaa pelailua. Okei, napaa, ei muuta kuin tämä kierros vielä pitää ajaa ja sitten päästään sinne Circuit Dalla Sartheen. Itse asiassa mä muuten tykkään siitä radasta siitä. Se on semmonen ranskanainen vähän tämmönen niinku tämäkin, se on semmonen pitkä rata. Se on mun mielestä semmonen aika helppo ja se on tosi kiva. Siinä on semmonen pitkä suorakin, jossa voi mennä täysillä 300. Se on niinku, mä en tiedä mikä siinä tekee, mutta se on tosi hyvää rata, mä tykkään siitä. Sitten tulee Mount Panorama ja sitten viimeisenä Nürburgring, eikö miten sen sanotaan, en tiedä. Se pitkä rata. Mä veikkaan, että siinä on 2 tai 1 kierros. Ehkä, se ehkä saattaa 1 kierros. Uskoisin. Final lap ja ensimmäisenä ja tietokoneet ovat 14 sekunnin päässä. Eli todella kaukana. Ei se ihme, kun... No on tää sitten näköjään se hyvä auto, kun tietokoneetkin ovat jo noin kaukana. Koska kaikki GR3 autot, ne maksaa se 450 tonnia, niin... Niin mä, että... miksi sillä rahalla on sitä joku paska, kun samalla rahalla voi saada tämmösen paremmankin auton. Perkele, kun se taas on siellä. Sori kielenkäyttö. Mutta kun minä on semmonen tyyppi, joka ei vaan voi olla kiroilematta paljoa, niin mulla erikästi tulee noita vaikutuksia, joten olen pahoillani kiroilusta, anteeksi, sai puovita se laittaa lärviin, no ei vaan tässä kaukeen oli. Miksi mä puhun tämmösiä, se ei kukaan muu edes puhu tämmösiä, minä. Pitää puhua kiltisti, ja sille ei läyty tähän videoon. Jakso viimeinen kierros. Okei, okay, yes. No niin, nyt me päästiin tää läpi. Kyllä, ja ykkösenä. Finish. Ykköst. Ja kuori menee sinne, ai että. Ensimmäisenä. Joo, en edes ehtinyt katsoa pisteitä. En edes pisteitä ehtinyt katsomaan, hyvä minä. Mutta me vissiin nähään ne. Eiku joo, nähään me. Okei. Okay. Eli meillä on 24 pistettä ja tää... Okei, okay, tää Subaru jätkä. Tällä on niinkö... 20 pistettä. Eli meillä on aika hyvin. Sitten ei muuta kuin menemme seuraavaan kilpailuun. Ja se on Circuit Dalla Sarthe. Näemme siis... tuolla kentällä.